Morjesta. Mä tos eilen yöllä vähän tylsää ja mä tos vaihoin remiahtimeen öljyt. Se oli vähän syönyt öljyä. Ja mä vaihoin sinne vähän vähän paksumpaa tavaraa. Mulla täällä oli tätä 80V90, niin nyt mä pistin 8540. Jos se pysyisi paremmin nyt siellä sisällä, niin katsotaan. Tuo käy kumminkin niin törkeen lämpöisenä. No, mutta sittenhän mä sain semmosen idea, että siirretään Amerikan malliin tämä kaasuläppäkotelo ennen remmiahdinta. Eli se tulee tähän. Ja kun noin tekee, niin pitäisi periaatteessa normiajoissa kulutus pienentyä. Vähentyä. Saa nähdä, että mitä se vaikuttaa. Ja sen takia mä nyt tätä haluan kokeilla, että jos sillä tosiaan saa sitä kulutusta, matkailun kulutusta pienettyä, kun on tää läppä tässä eessä. Näinhän mä alun perin menisin tehdäkin silloin joskus ajat sitten, mutta olisi ahdistanut liian paljon kun mulla oli silloin pienempi se kaasuläppä, niin se olisi ahdistanut ihan liian paljon sitä virtausta, mutta nyt tuossa on noin iso tuo noin, niin se ei hirveän paljon pienemmittä aukkoa kumminkaan ole loppujen lopuksi. Niin sen ei pitäisi ahdistaa liikaa. No mä tuossa yöllä tein pari adapteria. Tämä menee tän kaasuläpän tilalle tänne imusarjaan. Tuonne. Tämmönen palikka. Ja tähän mä tein vähän jatkoa. Hienoa hitsisaumaa. Niin tämä oli tosiaan tähän näin sitten. Ja tähän tulee sitten kaasuläppä kiinni. Ja tää oli tosiaan aivan millipeliä tämä asennus. Niin myös mennä vähän hermoja tuon kanssa, mutta kyllä se nyt varmaan siitä nyt on hyvin. Mutta joo, lähdetään tästä kasaamaan tätä ja toivotaan, että toimii. Kaasuajeri riitti justiin, tai varmaan riitti justiin tohon kohtaan, en ole vielä varma. Mutta näitä kaasuläpälle meneviä antureita, niin niitten nämä johot ei riittänyt, niin mä piselin näitä johtoja sitten. Ne tulee näihin kahteen. Ja tämä tulee tänne. Näin sitten. Suurin piirtein. Mutta joo, nähdään se nyt sitten myöhemmin, että hyttysiä taas tällä piisaa. Mutta joo, nähdään kohta miten tää pelittää. No niin, nyt olisi valmista. Meni valehtelematta joku 5-6 tuntia tähän hommaan, että ei ollut ihan niin simppeli. Tässä on tämmönen patenttiletku tossa nyt vaan, mutta nyt tän testiajan tuolla kyllä menee. Eli tässä on nyt se mun adapteri. Tässä on kaasuläppä nyt, kaasuläppäkotelo. Tää totta kai sitten on ilmanputsari tuolla kauempana. Sitten tänne mä tein kans tuon adapteri kaasuläppäkotelon tilalle. Ja siinä se nyt olikin, että eipä tähän juuri muuta niin kuin muutosta tullutkaan. Paitsi nämä johot tietenkin mä joudun jatkamaan. Laitoin tämmösen alkuperäisen näköisiksi nuo noin. Vaikka eipä tässä muuten nuo johdotukset kauhean hienosti oo, mutta on tuo alkuperäinen johtosarja kumminkin hyvä laittaa, että ei oo ihan järkyttävän näköinen. Mutta joo, lähdetään testaamaan tätä nyt käyntiin ja nähdään, että toimiiko tämä systeemi. Ainakin kauan tähän testiin meni, jos ei toimikaan. Äänet pitäisi olla paljon pienemmät tietenkin nyt ja
Ja pitäisi kuluttaa vähemmän bensaa matka-ajossa. Kun äänikin sitä heti kuuluu. Ei se nyt ainakaan ihan kunnolla toimi. Tyhjäkäynti jumppaa ihan älyttömästi ja kuuluu ihme kolinaa täältä jostakin. Ihan niinku joku kolii siis oikein pahastikin. En tiedä sitä mikä sitä tosta ääntä pitää. Ainakin tämä lämpisi ihan hirveästi tämä remmiahin tosta. Mutta juu, en tiedä. Onkohan tää ihan toimiva ratkaisu tämä. Ja jännästi oli ihan lontolla nämä kaikki silikooniputket. Ja varmaan sillä on alipaine niin kova tai jotakin. Tai kai tämä sitten niinku aiheuttaa sinne alipaineen tonne niin kovan tuonne noihin ahtoputkiin. Niin se sen tekee sitten. Mutta joo, tämmönen testi nyt tähän väliin. Mä nyt kokeilen saada tästä sen toimimaan vielä ja lähden tästä sitten testiajolle. Saa nähdä, tuleeko testiä jo ylipäätään. Mutta joo, nähdään. No joo, nyt se käy tyhjäkäyntiäkin ihan hyvin. Ja se vähän vielä heittelee, mutta on se nyt parempi. Mutta se kuuluu aika paha ääni tätä remmiahtimesta. Vähän nyt ei kuulu äänikään. Nyt tää tosiaan käy jo paljon paremmin. Tää nyt se niinku toimii, mutta se kuuluu tommonen ilkeä ääni. Mä voin näyttää vähän mitä tää nyt kuulostaa ajos, mutta ja tää nyt ihan toimii kumminkin. En tiedä onko tuossa remmiahtimessa tai vikaa vaan. Tää on tommoista ilkeätä kolinaa tuo nyt. Muuten kyllä toimii, mutta
Niin tuo kyllä piti ennenkin jotain ääntä, mutta nyt se kuuluu huomattavasti pahemmin tuo kolina. Kyllä remmiahtimesta vähän vikaa vaan on, niin olisiko sitä joku laakeri tai joku menossa, mutta yhtään väliä siellä ei tuntunut kumminkaan. Ampiainen. Mutta käydään nyt vähän ajamassa. Vähän huonommin vastaa kaasua. Ei nyt ihan älytön ero ole, mutta vähän on huonompia siis ihan selvästi pienemmät äänet tässä on normiajoissa. Ennen viittin ajaa oikein mieluusti ikkuna auki ollenkaan ja nyt kuuluu vaan pakoputken äänet. Ikkuna kiinni, niin ei tästä kuulu tuo remmiahtimen ääni melkeinpä ollenkaan kun vertaa mitä ennen kuuluu. Tämä on kyllä huomattava ero. Ja kyllä mä sen näin varmaan jätän kyllä tämän nyt sitten. Näillä näkymin. Pikkusen tehottomamman tuntunen on. Mutta siis niinku ihan pikkusen, mutta huomattavasti paremmin tää niinku tavallaan niinku lähtee vääntämään jotenkin. Tässä on niinku jotenkin tässä on niinku erilainen tehoalue nyt tai eri niinku tuntunen. Semmonen putkutusääni kuuluu nyt kun päästään kaasuun. Kyllä kuuluu mitä nyt. Kuulostaa vähän, että olisi tehokkaampikin auto. Tuo remmiahtimen ääni kyllä tuolla häiritsee tosi pahasti. Mä kyllä puraan tuon remmiahtimen ja katsotaan, että mikä siellä on vikaan. Muuten tää toimii kyllä ihan loistavasti. Ehkä tehollisesti on nyt pikkusen huonompi kuin mitä tää oli. Mutta en nyt tiedä haittaako tuo kumminkaan niin paljon loppujen lopuksi. Täällä on nyt huomattavasti mukavampi ajaa, kun tässä on niin hipposet nää äänet nyt. Ja mä en tiedä onko tuo mun dumppi tai mikä nyt onkaan. Niin mä en tiedä onko se nykyään turha, kun ei se ikinä ainakaan avaudu nyt. Ennenhän se oli aina auki, kun pienellä kuormituksella. Nyt se on aina kiinni. Aika jännä homma niinku se. Eli periaatteessa remmiahtimen kanssa mä en tiedä tarvitseeko sitä ollenkaan mitään niinku ylimääräisen paineen poistoa, autopaineen poistoa. Ei se vissiin
Ei se saa ahdettua yhtään kun on kaasuläppä kiinni. Ei se varmaan niinku saa sitä ilmaa yhtään sen enempää, mitä se tarvitsee se moottori. Niin. Sillä ehkä se ei oo välttämätöntä ollenkaan. Kulutus tässä nyt on jonkun verran laskenut ihan selvästikin, että en nyt tiedä vielä, että minkä paljon, mutta niinku kyllä se huomaa heti, että kuluttaa nyt vähemmän. Varmaan sen takia, kun se remmiahi ei ahda koko aikaa täysiä, niin se varmaan siihen vaikuttaa sitten. Mutta nyt ehkä tyhjäkäynnillä se lämpiää enemmän se remmiahi mitä ennen. Enkä varmaksi sitä osaa sanoa, mutta niin tuntuu siltä, että se lämpiäisi. Mä niin käellä koettaa, se lämpiää tosi kuumaksi aika nopeasti. Mutta sitten kun mä ajon jälkeistä kokeilin, niin se oli aika semmoinen normilämpöinen, että en tiedä sitten. Auton sisällä nyt 38,5 lämmintä. Tää on aika niinku, vähän niinku saunassa olisi. On kyllä tosi pienet äänet, niin huomattavasti pienet. Jotenkin tässä nyt ei oo niin tavallaan niinku, tää ei mene niin herkästi nyt ahdoille mitä se meni ennen. Ja tässä jotenkin jotenkin tää on niinku parempi nyt kaupunkia johtava auto. Tokihan tässä vieläkin menee ne ahtoletkut. Se silikoiletkut, niin nehän menee vielä kasaan näin kun siellä on niin kova se alipaine. Eli sinne pitäisi vaihtaa nuo alumiiniputkeen joka väliin. Mutta eipä siinä nyt kova homma on, se kun miksi se näinkin toimii. Se vaan nyt on vaan melkoinen tai se kestää aika kauan ennen kuin kun laittaa kaasua ennen kuin se niinku lähtee vetämään. Siinä kestää nyt jonkun aikaa, varmaan sen takia just niinku silloin niistä alipainetta. Mutta eipä tuo nyt niinku ajoa juurikaan painella. Oishan se mukavammin kun toimisi ihan hyvin. Mut sen saa kyllä varmasti korjattua. Fasaani. No joo, mutta ei nyt tällä kertaa muuta. Pitää nyt katsoa mitä tuo remmiahti pitää tehdä, että onko sitä laagri vai mikä sillä on väliä. Saa nähdä. No joo, katsellaan sitä myöhemmin.